Joo, moro vaan, moro vaan, moro vaan. Eli kuten tuossa ylhäällä se näkyykin nyt, niin striimi alkaa vartin yli. Ja kuten mä tuossa sanoinkin, no, että mä teen pienen puheen tässä nyt alussa. Ja vaan siitä syystä, että tämähän mun, no, terveydentila on mitä on, mitä on. Niin tulee pieni semmonen päivitys siihen, sanotaan näin nyt. Eli periaatteessa, no, se voisi aloittaa saman tien tässä näin, niin se päästään siitäkin äkkiä pois, jos jotakutakin edes kiinnostaa. Mutta anyways, menee pikkuhetki. Tästä tuli kapum. Se on just tässä näin, että kun oikeesti mun silmäni. Nää on niin järkyttävän heikko. Tässä on 80 milliä näissä. Niin se on oikeastaan vaikka... Hyvä mappi, joo. Oikeesti. Flunssa on tulossa, Santeri. Hyvä, kun juo juomia, ei maista mitään. Se tietää aina hyvää. Joo. Eikä siinä. Ensi viikosta en tiedä yhtään, että riippuu, saaks mä oikeesti flunssan nyt, kun tuntuu siltä, että semmonen tulossa. Mutta maista yhtään mitään. Ja sentään kieltä semmonen niinku... Mutta anyways, joo, hyvä. Kiitoksia niille. Joo. Eli, no, se voi sanoa suoraan, että ei ollut flunssa aivan. Eli voi sanoa siinä, että se 15. päivä silloin, kun tuon striimin lopetin, en ollut aavistanut yhtään mitään. Ja sitten seuraavana päivänä, eli sunnuntaina 16. Niin, sanotaan näin, että meni aika vituralleen se päivä. Eli mulla oli kokonaan oikea puoli tässä olkapäästä suoraan niskaan asti aivan jumissa. En huomannut sitten yhtään mitään siitä, kunnes sitten päivän mittaan huomasi, että silmä alkoi arastaan aivan järkyttävästi. Joten en nyt sillä ihmeellisesti ajattele. Ajattelin, että on niskat niin helvetin jumissa, että pitäisi mennä johonkin tuohon kiropraktikolle tai sitten vaan niin tuonne hierojalle sen aukaseen. No, ei siinä mitään, päivän pitää ajattele, että kyllä se varmaan sitten vähän laskee, menee normaaliksi, mutta no, sunnuntai-illana sitten, kun ajattelin mennä nukkumaan, niin huomasinkin silloin, kun pistin silmän kiinni, kuten, ja mä sanon silmän kiinni, en saanut ollenkaan toista silmää kiinni. Niin siinä vaiheessa alkoi tulemaan pikkasen paniikinomaisia tunteita siinä, että kun oikeasti mä kävinkin netistä katsoa, että mistä se voi johtua, että on kieliturta, oikea poski aivan turta ja silmä aivan turta. No, siellähän tulee kaiken maailman kauhutapauksia vastaan tuossa netissä näen, että mitä siellä voi tulla. Siellä voi olla niinku ihan halvauksia, sitten oli kaiken maailman noita sydänkohtauksia ja semmoisia näin, niin kyllä siinä vaiheessa alkoi itseäkin vähän niinku pelottaa. Niin mentiin nyt sitten siitä illan aikana tuonne päivystykseen. Siellä odoteltiin 4,5 tuntia, että saatiin niinku lääkärille aika, jonka jälkeen sitten siinä jonkin aikaa siellä lääkärin juttelussa oltiin, niin tuli siihen tulokseen, että kuten näkee, ei paljon liiku. Elikkä kaiken maailman papereita on. Niin tää, mikä minulla tuli, on kasvuhalvaus. Ja sen voisi sanoa, että se kyllä, siinä vaiheessa kyllä siis aivan jumalauta meni niin kuin maailma ihan sillä tavalla, niin että mitä vittua oikeesti? Niin... En mä oikein nyt tiedä, miten siihen voisi sanoa. Perseestä on elämä joskus. Elikkä, mikä tää helvetti tää kasvuhalvas juttu on? Elikkä lyhyesti, kaikki tästä puolesta naamaa, niin mä en pysty hymyilemään esimerkiksi niinku...
silmä jotenkin nyt toimii tällä hetkellä, mutta en tiedä, että näkeekö se tulla teille nyt tässä vaiheessa näin. Mulla ei silmä mene kokonaan kiinni. Ja no syöminen on mitä on. Ja no juominen oli silloin ainakin aluksi aivan semmoista helvetin tuskaa. Juurikin siitä syystä, että kun huuli roikkuu tuolla alhaalla, yrität juoda, niin vettä ja muuta paskaa tippuu tuolta puolelle. Niin. Ja mistä se muka voisi johtua? No. Siinähän on monta syytä ja jotain syytä. Siihen tarkkaa syytähän siihen ei oikeasti ei tiedetä, mikä tää on. Elikkä tää, mikä mulla on tullut, niin on Bellin pareesi. Se on niinku siis, se voi sanoa, että osittainen kasvohalvaus. Ja se on semmonen niinku ihan vaan randomisti tuleva. Ja siihen ei oikeastaan voi mitään ihmeellisesti vaikuttaa. Ainoastaan on sitten tuo kaiken maailman autolla ajat, niin ikkuna auki, niin silloin saattaa tulla semmoisia tilanteita. Ja kasvain on yksi. No, sitten nähtävästi ei oo, mutta ei sitä koskaan tiedä. Sitten on myöskin tuo aivohalvaus. Se onneksi otettiin saman tein pois. Meinaan, jos mulla olisi aivohalvaus ollut, niin mä pystyisin oikein puolimmaista kulmakarvaa nostelee ja laskee. Eli kuten nyt huomaa, se ei liiku mihkään. Eli se on ihan normaali kasvohalvaus. Niin siitä päästiin onneksi eroon saman tien. Se on sulle ihan vittumainen, jos oikeasti olisi joku vittu aivohalvaus tämmöisessä näin. Niin vittu Jeesus. Ja toinen olisi ollut borrelioosi. No, siksi mä en oikeastaan sitä viime striimissä oikein näyttänyt mitään siinä, kun mä odottelin niitä vastauksia siihenkin näin, niin ne tuli negatiivisena, eli ei ole borrelioosi, eli ne saatanan pikkupunkkipaskia, sitä ei ole pistänyt mua. No, elämä on, eli tähän ei ole, niin kuin, helvetti, tähän ei ole parannuskeinoa, muuta kuin aika, eli pahimmassa tapauksessa mulla pysyy tää naama, no koko loppuelämäni, mutta se tarkoittaa tällä tätä, että ei toimi toinen puoli, niin 6 kuukautta. Parhaimmillaan se voi jopa niin kuin viikon parin päästä alkaa niin kuin toimin kunnolla. No, sille mä en voi mitään, eli aika näyttää sen. Niin mä siinä sen sanoinkin siinä viime striimissä sillä, että saattaa olla, että seuraavan kuukauden aikana ei tuu striimiä, mutta mä ajattelin, että no, minkäs vittu tälle voi, jos vittu naama on puolet niinku tämmönen niinku ei toimiva. No, sille ei voi mitään. Niin sehän ei niinku, se voi sanoa, että teille se ei vaikuta yhtään, mutta ajattelin vaan, että pitäis sanoa oikeesti tämmöstä pientä valistusta terveydestänsä. Elikkä jos oikeesti tuntuu siltä, että oma kroppa alkaa vittuileen, ihan vaan siis sillä tavalla, että jotain omitusta tuntuu, niin kannattaa ja pitää aivan nopeasti käydä se tarkastuttaan. Eli sekin voisi olla, että jos tämä olisi ollut joku pahempi mulla, ja mä en olisi silloin sunnuntaina lähtenyt sinne päivystykseen, niin pahimmassa tapauksessa sitä voi olla 3 jalan alla tai 6, mikä se on? 6 feet under. Niin, 6 feet under voisi olla tässä vaiheessa. Eli jos tämmöistä paskaa tulee, niin se voi olla sitten aika huonompi asia. Mulla kävi siis tosi hyvä tuuri sinänsä tässä, että se on pelkästään toi niin kuin hyvänlaatuinen aivohalvaus. Vittu. Aivohalvaus, siis perikele kasvohalvaus. Se on hyvänlaatuinen aivohalvaus. No niin justiin. Mutta siis hyvänlaatuinen kasvohalvaus, ei ole aivohalvaus, ei ole borrelioosi. Ja se on vaan sitten ajan kanssa paraneva. Tässähän nyt sanottiin, mitä mäkin olen lukenut näin, niin on toi 95% tää osittainen kasvohalvauksesta paranee täysin. Jollekin jää jotain roikkumia. No, paskat sille mitään voi. Onhan no, Sylvester Stallonellakin vähän semmoinen. Ja kova jätkä on. Ja mä en oikeastaan siihen mitään muuta voisi nyt sanoa, että ihan oikeasti pitäkää sitä terveydestä huolta.
jos oikeasti tulee jotain semmoista pientä paskaakin vastaan, se voi oikeasti eskaloitua aika nopeasti. Mutta ei mitään. Eli 4 minuuttia, niin mä pistän oikeasti tuon Wattistreamin päälle. Ja mennään oikeasti haukkuun niitä T92 äijä sieltä oikeasti, että saavat mennä sinne mihin menevätkin. Mutta ei mitään, mä menen keittämään kahvit tässä nopeasti näin, niin menkää tekin jotain tekeen siksi aikaan näin. Mä pistän vartin yli streamin päälle näin, niin katsellaan sitten silloin. Eli mä lähden nyt.